Olemme saapuneet suuren viikon lopulle. Lasaruksen lauantaista alkaen olemme seuranneet vapahtajan askelissa vaihe vaiheelta ja Jumalan palveluksissa asetumme mukaan tapahtumiin. Emme ole yleisöä, vaan saamme asettua paikalla olevien joukkoon. Jumalan palvelusveisojen avulla kaikki tapahtumat nykyistyvät. Ne ikään kuin tapahtuvat juuri nyt, ja me olemme niissä todistajina. Suurena torstaina, myöhään illalla, sen jälkeen kun vapahtaja oli asettanut ehtoollisen, hän meni opetuslapsineen rukoilemaan Getsemanen puutarhaan. Kuva puutarhassa rukoilevasta vapahtajasta on varsin tuttu. Se muistuttaa meitä siitä, että vapahtajan kulku Golgatalle on Jumalan syvintä samaistumista ihmisen osaan tässä maailmassa. Solidaarisuutta meitä kohtaan siinä määrin, että hän jakaa ihmisen ja aivan erityisesti kärsivien ihmisten osan. Ei tapahdu ihmeitä, vaan Jumalan poika, yksin jääneenä, rukoilee voimaa ihmisenä kestää se kaikki, mikä häntä odottaa. Suurin ihme onkin se, millaista rakkautta Jumala tuntee meitä kohtaan ja millaisten vaiheiden kautta pelastushistoria toteutuu. Suuren perjantain ehtoopalveluksen vaikuttava prokimeni kuvaa perjantaipäivän tapahtumia näin. Sinä olet laskenut minut syvimpään hautaan, pimeyteen, syviin kuiluihin. Ihmiseksi maailmaan tullut elämänantaja kokee nyt kaikki kärsimyksen ja kuoleman kauhut. Suurena perjantaina lauletaan samalla, kun hautakuvaa kunnioitetaan. Me kumarramme kärsimyksiäsi, oi Kristus, ja pyhää ylösnousemistasi. Kumarrumme maahan saakka ensin Golgata-ikonin ja sitten hautakuvan edessä, mutta samalla tiedämme. Kristus on nouseva kuolleista, liike jatkuu ja nousemme ylös. Seuraava päivä, suuri lauantai, on vanha kastepäivä. Liturgiassa luetaan sama epistola, joka on myös kastetoimituksessa. Se on pyhän apostoli Paavalin kirjeestä roomalaisille. Tiedättehän, että meidät kaikki Kristukseen Jeesukseen kastetut on kastettu hänen kuolemaansa. Näin meidät kasteessa annettiin kuolemaan ja haudattiin yhdessä hänen kanssaan, jotta mekin alkaisimme elää uutta elämää, niin kuin Kristus Isän kirkkauden voimalla herätettiin kuolleista. Jos kerran yhtäläinen kuolema on liittänyt meidät yhteen hänen kanssaan, niin me myös nousemme kuolleista, niin kuin hän. Pyhä Kyrillos jerusalemilainen, Jerusalemin piispa, opetti kirkkoon liittyviä katekumeeneja 300-luvulla. Pyhä Kyrillos selittää uskontunnustuksen lopun sanoja uskon ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Usko ruumiin ylösnousemiseen ei ollut mikään yleinen uskomus tuohon aikaan, eikä se taida sitä olla nytkään, vaikka saatamme kuvitella, että vasta nykyaikana kirkon usko olisi erityisesti haastettu ja niin sanottu maallistuminen veisi uskoltamme pohjaa. Näin Pyhä Kyrillos opettaa. Profeetta Jesaja sanoo, kuolleet tulevat nousemaan ylös, haudoissa olevat tulevat nousemaan. Ja profeetta Hesekiel sanoo selvästi, katso, minä avaan teidän hautanne ja nostan teidät haudoistanne.
Meidän ruumiimme nousee ylös, mutta se ei pysy sellaisena kuin se täällä on ollut, vaan muuttuu iankaikkiseksi. Kun ruumiimme on täällä eläessä ollut osallinen kaikessa tekemisessämme ja palvelemisessamme, niin se on oleva osallinen muuttuneena myös tulevassa elämässä. Suurena lauantaina vapahtajamme on ruumiillisesti haudassa, mutta hänen henkensä kulkee läpi Tuonelan. 1. Pietarin kirje kuvaa tätä samaa tiiviisti. Kärsi hän Kristuskin ainutkertaisen kuoleman syntien tähden, syytön syyllisten puolesta, johdattaakseen teidät Jumalan luo. Hänen ruumiinsa surmattiin, mutta hengessä hänet tehtiin eläväksi, ja niin hän myös meni ja saarnasi vankeudessa oleville hengille, jotka muinoin eivät totelleet Jumalaa. Matteuksen evankeliumi kuvaa niukasti tätä kuin salaisuutta. Jeesus huusi kovalla äänellä ja antoi henkensä. Sillä hetkellä temppelin väliverho repesi ylhäältä alas asti. Maa vavahteli, kalliot halkeilivat, haudat aukenivat ja monien poisnukkuneiden pyhien ruumiit nousivat ylös. Ylösnousemus ilon ja valon täyttämä kirkkomme julistaakin koko vuoden ajan, viikko viikon jälkeen, lauantai-iltaisin Jumalan palveluksissa ylösnousemuksen sanomaa. Ja uudestaan kuulemme yhden ylösnousemusevankeliumeista. Pyhä Johannes Chrysostomos pääsiäissaarnassaan profeetallisesti julistaa: Kristus nousi ylös, niin elämä vallitsee. Kristus nousi ylös, niin ei yhtään kuollutta ole enää haudoissa. Sillä Kristus noustuansa ylös kuolleista tuli esikoiseksi kuoloon nukkuneista.